Joo, kattokaa tänne. Tää vähän bugii. Tänne näin. 13 voittoa, niin supermatsi. Se sitten kohta tulee videota, kohta tulee videota. Todellakin. Ja sitten itse. Joo. Elikkä meillä on tässä. Mä pääsin Hogmontaan, niin en oo hävinnyt yhtään peliä 3081 trapia. Ja meillä on täällä Princessa Sopissa. Ja tämä Hopperi. Lansesti avaa se, ei sille tullut mitään. Mutta mä en tiedä, Starfieldi nyt jotakin tosta Giantsestistä. Niin ei se oo ennistellyttänyt, niin haluan tietää, että onko se tällaisen legendari vai mikä tossa on. Katotaan. Hiljaa se on taas. Se näkyy 4. Näitä sitä mitään näkeitä. Tää tähänkin Giantsista höpötti. No, en tiedä. Voisin näyttää ton battle, millä tänne pääsin. Tässä on yksi battle, millä mä yritin päästä sinne, mutta tässä on se, millä mä pääsin. Kattokaapa tää matsi, millä mä koitin päästä sinne. Pelataan vähän se eteenpäin. Otetaan vähän pienempi. Otetaan tää on hyvä. Niinkö, koska noin meikä kautteraa, niin mikä on minioni asia. Elintä kertoo, että näyttää toweriin. Eli sai sen videon johtoasemassa. Silti. Oli mun verkkosat. Siinä lava hankkuvaa Redstonein. Siellä heitti nuolet ja siitä me saatiin tower alas. Siellä päätin sitten, että lähden King Toweriin kohti. Että joo. Nyt mistä uutta lava hankkuu sinne. Sitten sekin pistää. Mulle alkaa sitä torjuu. Laitan haasan palluun ja se sai 2 pommia sinne kutettua. Sitten mä luulin jo, että tää on mun peli. Mutta tämä ei oo kunnoinkaan peli. Elikkä olin ihan varma voitosta. Mulle, että ei tuu mitään tasaa vielä, nyt mä pääsen sinne areenaan. Joo, on toimittu hyvältä. Kato, kaptaan bussi. Ja bussi on se hallin kautta loppu, kyllä. Mutta sitten sieltä niin, mä olisin tässä pelejä tuohon enemmän pelannut, mä olisin ruokkaannut tämän matsi. Kun en pelannut. Mä olisin sen nuorilta kattomaan. Tästä näin. Kun mä laitan tuohon chatti sinne, niin mä painoin sitä pintaa varmaan, mutta ei. Joo. Sitten olisin nyt sen battle, mistä mä nousin sinne. Tämä tuoli tasapeli siis. Noin, ja kattokaas tää. Entä me nyt pelataan? Ei voi tuo ajatus sitten viime herroihin. Ja nyt pelataan Skeleton Army. Ja Megamini ja se Flightti ja toinen Megamini ja siihen. Ja siitä saadaan yksi Spear Goblin pois, mutta ei niitä loppuja jaksa counteraa. Sieltä tulee Houndi. Houndi tulee. Rätin muistaakseni ton toweri alas. Joo. Joo, mun olisi tarvittanut chattien. Liiten pari parkkia laavahanki. Laava papsit hoitais. Ja toi kerran tarvittanut toweri ja se oli Mega Minion. Nyt pelataan Skarmiin uudestaan. Tää matsi meni meiltä aika hyvin.
mä seuraan sen chatin tuohon ja olin tässä vaiheessa hyvin hyvin varma, että on mun peliä. Ja olinkin ihan oikein. Elikkä joo, siellä oli sitä lausun, eli rupesi hakkaa towerin alas. Ja ajatelkaapa kuinka haipeessa niin mä oon tässä kohdassa, kun mä näen tän ruudun. Match over. 2-1 mä voitin. Tämä on ihan uskomatonta. Mutta hokumonta. Tai siinä. Mulla on jo hiili. Joo, that's it. Hiili. Prinsessa olisi sopissa, mutta ei. Eritä mä niin. Mutta eiköhän tullut tässä. Moi.